mietin, että mitäs hauskaa voisi tehdä Espoon kaupunginteatterissa silleen niin kuin viimeiseksi omaksi ohjauksekseen. Ja sitten jossain vaiheessa mun kaksospojistani toinen Eetu yhtäkkiä, että no miksi et sitten Fingerporia? Mä olin siellä niin 3 sekuntia suu auki, että no miksen te? Ja sitten no sit tehdään. Sitten mä soitin Jarvalle ja Pertti innostui asiasta myöskin. Tässä voisi sanoa, että tässä on köykäinen juoni, joka jollakin tavalla kuljettaa ehkä tätä iltaa eteenpäin. Eli tässä on kysymys Fingerpori-päivän kunniaksi järjestetystä tämmöisestä juhlasta Fingerpori-talolla. Pyritään esittelemään jonkun verran vanhoja Fingerpori-hahmoja sarjakuvista, mutta lavalla on myös ihan siis myös Jarlan uusia kirjoitettuja roolihenkilöitä. Niin kuin sanottu, haamu ja maani taivaan väliltä vaatimattomasti näyttelee Jeesusta, vaatimattomasti näyttelee myöskin saatanaa. Ja sitten siinä välissä on Junttilan tuvan seinää ja Homeliusta. Liza Williams, selvänäkijä. Niin, tämän näytelmän musiikkihan on syvällisempää kuin Ennio Morriconen suurimmat tekeleet. Eli Jarno laittoi tekstiä pöydälle ja sanoi, että tee mitä haluut. Ja mä sitten tein sen. On nyt muovikassin marketin. No tässä on tavallaan niitä sarjakuvia istutettu Pertin kirjoittamaan näytelmäpohjaan, että niitä on sitten lisätty sinne jälkikäteen niitä sarjakuvia, että hän on kirjoittanut itse asiassa näytelmää tämmöistä Kankkulan kaivo sketsikokoelmaa ja sitten sinne on istutettu lisää niitä vanhoja strippejä. Perikolle sun täytyy kasvaa noita haarapääskyjä. Nyt meni jauhot suuhun, Juku Pliutin. No miksi tämä esitys pitää nähdä? No herra Jumala, sen takia, koska tästä tulee ihan hiivatin hyvä. Ja täytyy sanoa, että tämä kannattaa ehkä myös katsoa sen takia, että kun on aika... Periaatteessahan sarjakuvan lavalle saaminen on varsin mahdotonta, mutta se, että jos me ollaan onnistuttu saamaan siihen joku semmoinen tietty niin kuin oikeanlainen Fingerpori-meininki, niin mä luulen, että täällä katsomossa sekä naurattaa, että todennäköisesti hävettää, että todennäköisesti voi myös jollakin sekavalla tavalla jopa itkettää. Tämä esityshän pitäisi tulla katsomaan ihan vain, että ymmärtää, minkälaisessa maassa me elämme. Että kyllä niin kuin Jarla itse oli piirtänyt kartan Suomesta, niin Fingerpori taisi kattaa, oliko se 2/3 vai 3/4 koko Suomesta. Tämä koskettaa meitä ja siksi tämä tulisi nähdä. Ne, jotka dikkailee Fingerporia ja ne, jotka ei dikkaile Fingerporia, dikkailee sen jälkeen, kun on käynyt katsomassa. Tässä on loistavia näyttelijöitä, siis Teemu Aromaa, Mari Lehtonen, Mari Turunen, Taisto, Reima Luoto, nuori Reino Nordin ja allekirjoittanut Jussi Helminen, joka ohjaa, on hullu, kun hän on kerännyt tällaisen porukan ympärille. Tulkaa nyt saatana katsoa Fingerpori, tämä on ihan mielipuolista. Ja ne, jotka pukeutuu Fingerpori-hahmoihin, niin saa...